Kansalaiset medborgare. Asiaa mietittyäni olen tullut siihen tulokseen, että EU-hun ja euroon liittyminen oli ehkä sittenkin virhe, jota pitää uudestaan harkita. Ja sen vuoksi olenkin kutsunut tänne suurten puolueiden johtajat miettimään tätä asiaa. Ja meidän Alex ei päässyt mukaan, koska sillä on niitä Twitter-kiireitä. Mutta Paavo, sä voit eläkeläisenä kertoa, että mitä mieltä SDP on tästä asiasta? Ei, Suomi on nyt niissä pöydissä, joissa asioista todella päätetään meidän puolestamme. Ja minä olen aina ollut oikeassa ja muut ovat kaunaisia impivaaralaisia. Joo, kiitos Paavo. Tuo tuli kaikkiin tiedossa jo ennestään. Mutta miten sä, toinen Paavo, sanopas meille, että mitä keskusta on tästä asiasta mieltä? Niin, no me keskustassa emme ole puolesta, emmekä vastaan, vaan pikemminkin päinvastoin. No, perskuta, se oli Paavo hyvin sanottu. No, saako tähän nyt keneltäkään selvää vastausta? Entäs perussuomalaiset? Siitä lähdetään, että samankokoinen lippalakki ei mahu päärynä ja melonin päähän. Se on Soinin linja. Eihän tossakaan ollut, Timon, siis mitään järkeä. Onko Suomessa yhtään puoluetta, jolla olisi selkeä kanta? Pysytäänkö eurossa vai ei?